Jo teininä mulla oli selkeät suunnitelmat siitä, mitä aion tehdä isona. Asuminen ulkomailla monikulttuurisessa parisuhteessa ei ollut mun bingokortissa. Moi! Hajimemashite! Oon Elina, asun Tokiossa japanilaisen mieheni ja 2 pienen lapsemme kanssa. Muutin Japaniin 8 vuotta sitten vuonna 2018 kesällä. Ensin opiskelin kieltä kielikoulussa vähän ja sen jälkeen sain kokoaikaisen työn täältä. Mieheni tapasin myös silloin 8 vuotta sitten ja nyt ollaan oltu 4 vuotta naimisissa. No mikä sai mut muuttamaan Japaniin? No se on pitkä tarina, mutta lyhyesti mä olin aina ollut kiinnostunut kielistä ja kulttuureista. Mä aloitin ihan vaan mielenkiinnosta opiskella japanin kieltä ja kulttuuria yliopistossa sivuaineena. No ne opinnot vei sitten ihan täysin mennessään. Mä olin niin fiiliksissä niistä kursseista aina. Ne oli aina tosi hauskoja. Ja mä en ollut koskaan aiemmin käynyt Japanissa silloin. Niin mulle tuli sitten semmonen ajatus, että pitää päästä vaihtoon. Ja mä sitten maisterivaiheessa tein 0,5 vuoden opiskelijavaihdon Kiotossa. Ja se oli sitten semmonen käänteentekevä kokemus, että kaikki mun suunnitelmat meni sit ihan täysin uusiksi. Mulle tuli sitten Suomeen palattua semmonen ajatus, että joo, tonne pitää päästä vielä pidemmäksi aikaa. Niin sitten valmistumisen jälkeen, kun sain maisterin paperit, laitoin pyörät pyörimään, hain kielikouluun opiskele kieltä vähän lisää ja tässä sitä ollaan. Meidän esikoinen on 2-vuotias ja hän on syntynyt Suomessa, koska me asuttiin Suomessa silloin miehen maisteriopintojen takia. 2 vuotta sitten muutettiin takaisin tänne Japaniin ja meidän toinen lapsi syntyi täällä tänä vuonna loppukeväästä. Eli me ollaan hyvin vahvasti kaksikielinen perhe. Käytämme kotona sekä suomea että japania. Puolisoni kanssa kommunikoimme pääosin japaniksi. Käytämme keskenämme myös suomea, koska hän sitä opiskelee päivittäin ahkerasti. Ja lasten kanssa käytetään sekä suomea että japania niin, että minä puhun heille suomea ja mies taas japania. Koska me asutaan Japanissa, japanilainen kulttuuri on hyvin läsnä ja dominoiva meidän jokapäiväisessä elämässä, mutta haluan ja yritän tuoda edes pienen ripauksen suomea ja suomalaisuutta meidän arkeen. Joku saattaa kuvitella, ja somessa annetaan monesti sellainen kuva, että Tokiossa eläminen, asuminen on yhtä pelkkää kirsikankukkaa ja glamouria ja Tokio on yksi iso huvipuisto, jossa voi vaan viiletellä menemään miten huvittaa. Joo, totta, täällä on toki niitä asioita, joita netissä näkee. Mutta meidän elämä ei ole sellaista, vaan me eletään ihan tavallista arkea, ihan niin kuin mikä tahansa muu perhe. Totta kai tehdään silloin tällöin semmosia päiväretkiä yhdessä ympäri Tokiota ja Tokion ympäristössä. Täällä asumisessa on tosiaan se hyvä puoli, että tylsää ei pitäisi tulla. Jos sua suomalais-japanilainen elämä Japanissa kiinnostaa, laita mun kanavatilaukseen. Nähdään taas!